4, 3, 2, 1. Mulle tuksuu. Vittu, älkää tappako mua sen linkillä. Ei ihan oikeesti, mä olin 4 kertaa. Linaattori syppyy. Minkä yksäri lähtee? Mikä tää linkin pituus on? No, me ollaan ihan reunalla. Tämmönen ongelma. Mihin me tuks mennä? Mennään tuohon. Richard siihen. Tässä. No, tossa. Swap Jussien kanssa. Ironbark Division. Richard sisäke. Älä jätä puutsu sitä siihen. Juu. Mikä tää armastero nyt on viso opes. Nyt tornaadot oikeeseen paikkaan, väistäkää. Varo kaviolle. Vince, kattokaa te, jotka viette tornaadoi. Mä otan ekan, tuksutaan. Selvä. Kattokaa ne tauntit. Patkaa mut hei. Saa. Sit kattokaa Razor Reisen Windi saa raidiin päin. Liikkukaa. Hyvä. Tornaadot, juoskaa. Oma mulla. Se on sulla. Pialle kyllä. Juokse oikein. Hyvä paikka. Ui saatana. Kattokaa Razor Wingi. Tornaadot. Varokka arkkis pois. Hyvä. Joo. Näin. Käyttäkää toisia pottuja, nyt on hyvä aika. Mut se on aika hyvässä paikassa siitä. Ehkä ois vittu. Valottuuko se linkin kanssa? Se on teillä kahdessa. Linkit muistaa käyttää personalle tai huutaa externalle jostain. Lähdetään jo juoksen tuonne, ei meidän depsillä on niin väliä. Naakkuri tuu mun mukana. Liikkuu. Ei tuu trangua tähän kun... Mikä vittu, miksi te Mä en oo tauntanut bossia. seisoi tuksu? Tausta sinä edin tosta. Meillä on ressi. Nyt pommo kuulee. Veni hiiliin. Pistäkää pomona. Toiset potut, jos ei oo jo käytetty. Debuff. Vitu hurrikaani. Varokka hurrikaan. Feeding time, kaikki juoksee Violetille, kattokaa ettei se pomo tuu sinne. Tähän on trangu sit.
Akteetus sivuut. Selakivi, jos ootte lovi, selakivi. Niin sä viet Tää ei mene bossin. merkille. Tää ei mene merkille tää pomo, kattokaa missä mä oon. Merkille tuli, ei kaade. Ja ihan just Mä vaihtuu tarviin face. hiiliä varmaan tähän. Pitää juosta nopea sitten yli, multa tulee äde ja vitu. Antakaa Tuksu mennä nyt ekana. Tulee tuulette Tuksu hän niin. juoksee jo. Eiku ei se vaihtu. Ei vielä tulee tuulette ennen. Mä lyöttää tänne purplen taakse tän Kaikki tuulen. pomo on kiinni. Kaikki Back pomot. kiinni. Inroterot. Nyt käyttäkää persoonallisen juoksumatkan aikana. Älkää rikkoko ja turra. Siitä mahtuu välistä. Aha, mä otin pari piskusta. Ei oo kiire, odottakaa jos tulee tornado. Älkää viekö ädei pomon viereen. Just sinne oikealle vaan. Hyvä. Onks vielä Innervate? Innervate on. Kaksi ädi, kaksi Vaan ädi, heittää kaksi ädi. Äällä menossa. Tauntti ei Meillä on ilman. ressi. Selkääkää Timothy puolesta. Luottakaa. Pois pomo eest. Täällä on vieläkin kaksi ädi. Mun kimpussa Takana kaksi pitää. ädiä. Kuelee, jota tulee. Tornadot ihan toiselle puolelle huonetta. Ei sinne missä on vihreät. Ei sinne, Jushi. Eikö tässä tuo näin ottaa se tuu violettiin tää? Okei. Käyttäkää kaikki Tarviiks joku BL? käyttää. Onko? Tanta kapossi, tanta Siis edet nyt mitä on. Pois pomo Varmaan eest. Piti uhraa. Tornadot pois. Ei vihreä lähellä. Tornad pois, hyvin. Push vaan. Hoots tulee innervate. Vähän Heti kun pyydät. taannos pomo ark. Laita heti. Joo. Kohta tulee vitusti ädejä. Hei vie se pois munien lähet. Vie se pois munien lähet. Oli taas vaikee Okei, pomo. okei. Vitu Ja pois hyvä. pomo eest. Ei tarvinnut koko ilta viipeillä. Vitu hyvä. Vitu hyvä. Hyvä Ihan homma. vitu hyvä. Pitää lyhentää